täytyy osata jutella. Riidat pitää sopia ja neuvotella asioista. Aikuiset, hei kuunnelkaa, me ollaan lapsia. Antakaa meidän leikkiä, se on meidän tärkein tehtävä. Aikuiset, hei kuunnelkaa, me ollaan lapsia. Antakaa meidän leikkiä, se on meidän tärkein tehtävä. Kaverin kanssa on kivaa, voiko rakennella leikoilla. Tai muovailla, tai ninjoilla, vai rakentaa hienon suuren. Piirtää aikataulu. Sit voi lähteä matkusta myös Karjalaan.